asiat oli eilen, mä katselen teitä tuolta korkealta ja anna ihmisille onnea turvaltaa. Olaa, meikäläisen nimi on Jontaloks ja tervetuloa uuden videon pari tai video aiheena on, että Jontaloks lokakuun maratoni 10/31. Joo, työt jatkuu. En mä pääse millään vapaalle, kun näin mä mietän vapaa-aikoina, kun mä jatkan töitäkin täällä kotona. Tupetöitä. Joo. Vaikka tämä on vielä harrastus, niin mä en kutsu tätä jo vääni työkseni. Vaikka mä en saa mitään rahaa tästä, mutta silti. Onneksi. No ei mä... Toivon, että tästä tulee jonkinlainen työ itselleen, niin että mä saan kaupparaa tai jotain tollaista. Tai niin, elämiseen tai... Joo. Miksi mä pistin tämä Samsung Galaxy A02 sen päälle? Miksi? Joo. En tiedä ole aamulive huomenna. Katso nyt. Se ei ole sun koulukuvas, voi vitsi. Tää? Joo, nyt on taas maanantai.
No joo, se on varo. Tule kohti ja